No Mauno, kerropa mihin me ollaan menossa. Me ei ole takapihalla, me ei ole tämmöstä moodieta. Kattukaa, siellä on joku tehnyt lumiukon. Joo, me ei sattumaan just käy eilen tehty sitä ja laittu tänään enää. Joo, ei. Me ei päästä esittelemään niillä. Okei. Okay. No Mauno ei uskalla, kun sille ei ole kenkiä. No ei se kummosempi ole, mutta... Mauno, kuva, kun mä tanssin tää. Come, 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 come.